sulla löytyy siellä? 2 ja 3 ja... Miten ne A:t menee sillä? Mä en tiedä. Siis 3 A-batterit. Mä en tiedä. Siis mä tarvitsen semmosia, ei noit voi siis semmosia, ei niitä isompia vaan, niin sit yks. Mä en ihan varma onks noit enas. Mä kokeilen, siis mulla on tää... Meneekö tää? Mä en ihan varma, että toimiks se siinä niin. Meneekö tänne sisään? Tänne. Se on tommonen. Ja sit mä en tiedä meneekö nää sinne. Et montako se menee sille? 4 kappaletta. 4 kappaletta. Mutta onks nää niinku just ne oikeet? Joo. Eli sit kun asettaa 4 niitä. Mutta ne varmaan niinku toimii tässä vai? Kyllä. Et nää mahtuu sitten, että mä otan väärää koko. Ei, mä annan sinulle kuitti. Jos ei toimi, Joo. sitten tuottaa. Jos ei toimi, niin mä saan kuitin sitten takaisin. Joo. Sitten 2 rivi lottoa. Eli siis tän pitäisi nyt toimia. Taas on näitä uusi viltys, kun korvataan riimaan. Joo, mä luulen kanssa. Joo. Tää on silleen eri ne lotot. 10 €. 10 €, jees. Katsotaan. Siinä. Kiitos. Sitten hei. Voisi jättää yhden ravin vielä. Kiä. Onko siinä? Ei, mulla on mitään. Ai jaa, ei muuta. Vituttaa seistä tässä sun takana. Kato. Pitää olla silleen varma, että on oikeanlaiset batterit silleen. On. Mua oikein vituttaa. Saadaan muuta. Joo, laitetaan kaverin pakettiin. Saadaan oikeat batterit. Mä veikkaan, että näillä tulee tai sitten tolla tulee. Mä en tiedä kummalla tulee, mutta niinku, se on varma voitto. Tässä se on. Joo. Kiitti. Kiitos. Ai. Raso.